Hei! Ai, kuka? Ai, hetki, kuka ajaa? Mitä tapahtuu? Autopilotti päällä, mitä vittua? Mikä autopilotti? Painaks mä päälle autopilotin vai? Mitä vittua? Ups, miten kaasu toimii? Onks tää oikee suunta? Mitä vittua tossa? Näkymätön auto. Tai jotain. Osa siitä. Tiikeri. Ihan normipäivä täällä. Mihis kumpaa? Mikä kumpi sun? Ihan sama. Jaha. Vitsi taas näitä näkymättömiä autoja. Tää on vähän paha välillä. Tiikeri jäi alle. Tiikerillä oli huono syönti. Puu! Vitsin puu. Missä se on? Se on tossa. Sit mä ajan vielä sen päälle. Ai, niin tuolla on toi suunta nyt vai? Mikäs tää on? Älä vaan, onks tää tota... Joo, tää on lentokone vai? Haisunäyte ei tainnut jäädä edes alle. Se meni välikästä just. Oh yeah. Mitä? Se...